Ja seuraavana rypsiporsaan ylikypsää kylkeä. Ja tää on ollut semmonen 48 tuntia uunissa. Miedolla lämmöllä 68 astetta, jolloin tää on vähän niin kuin joulukinkkumainen koostumus. Maustetaan suolalle ja tässä me ei enää tarvi muuta saada kuin väripintaa pannulla. Me ollaan valittu mango chili kastike ja yksinkertaisesti salattia ja retisiä ja näähän on parhaimmillaan just pellolta poimittuna. Me maustetaan tillillä, pieni suola, öljy, pursotipussiin pieni viilto ja vedetään mangon soosia päälle, suola pintaa ja sen jälkeen mennään katsoa mitä meidän porsaalle tapahtuu. Eli kun tää on kypsä, niin meidän ei todellakaan tarvitse ottaa siihen toi pinta kiinni. Tän pystyy myös grillissä tekemään. Porsas on sitä muuten valmis, nostetaan se pannulta suoraan lautaselle. Niin. Mango chili soosi sopii erinomaisesti. Tää porsaskin on niin, sille käy kaikki chilipernaiset, pippurisoosi, pernaisroseet, kaikki oman maun mukaan. Oikein hyvää ruokahalua.